Tässä esityksessä käymme läpi Eclipsen Scala IDEn debuggerin toimintaa esimerkkiohjelman avulla. Debuggerilla ohjelmoija voi keskeyttää ohjelman suorituksen haluamansa kohtaan ja tarkastella ohjelman tilaa, muuttujia ja kutsupinoa. Debuggeri on hyödyllinen työkalu virheiden ja ohjelman odottamattoman käyttäytymisen selkeyttämiseen. Käytämme esityksessä termiä debugata hieman vapaamuotoisesti. Emme varsinaisesti yritä löytää tai korjata virheitä, vaan tarkastelemme vain ohjelman toimintaa tarkemmin. Sinun tulisi osata perusasiat Scalasta, kuten funktiot, muuttujat sekä olio-ohjelmoinnin perusteet. Toivottavasti myös Eclipse on tuttu työkalu. Minulla on tässä auki esimerkkiohjelma, jota tutkimme tässä esityksessä. Ohjelmakoodi sisältää Experience-luokan, jonka avulla voidaan verrata viinikokemuksia toisiinsa metodeilla isBetterThan ja ChooseBetter. Lisäksi koodissa on pieni Experience-luokkaa testaava ohjelma. Testissä luodaan 2 Experience-oliota, joille annetaan kullekin omat parametrinsa. Parempi kokemuksista valitaan ChooseBetter-metodilla ja tulos tallennetaan val-muuttujaan better. Viinin nimi tallennetaan vielä result-muuttujaan ja se tulostetaan. Tämän jälkeen result-muuttujaan tallennetaan merkkijono, joka kertoo, onko valittu viinikokemus parempi kuin vain yksi. Tutkitaanpa nyt tarkemmin ohjelman suoritusta debuggerin avulla. Napsautetaan Debug-nappia. Avautuneessa ikkunassa valitaan asetuksista oletukseksi Scala JVM Launcher, koska toinen vaihtoehto New Scala Debugger on vasta kehitysvaiheessa, eikä se sovellu tälle kurssille. Tämä toimenpide tarvitsee tehdä vain kerran. Ohjelma suoritettiin loppuun asti, aivan kuten olisimme painaneet Run-nappia, emmekä pääse tutkimaan sen toimintaa tarkemmin. Ohjelmaa pystyy tutkimaan askel kerrallaan breakpointtien, eli keskeytyspisteiden avulla. Keskeytyspisteet pysäyttävät ohjelman suorituksen debug-tilassa kyseisen rivin alkuun. Keskeytyspisteet eivät vaikuta ohjelman toimintaan muulla tavalla, ja ohjelman voi ajaa tavalliseen tapaan breakpointeista välittämättä. Lisäämme nyt 2 keskeytyspistettä. Keskeytyspisteen voi lisätä tuplaklikkaamalla tai oikean hirren valikosta. Ajetaan ohjelma uudelleen debug-tilassa. Eclipse kysyy, halutaanko vaihtaa debug-näkymään. Valitaan Yes. Eclipse aloitti ohjelman suorituksen ja pysäytti sen merkitsemämme keskeytyspisteen kohdalle rivin alkuun. Alhaalla ja keskellä näet tuttuja alueita, kuten ohjelmakoodieditorin ja konsolin. Ylhäällä on 2 uutta aluetta, jotka näyttävät tietoja ohjelman nykyisestä tilasta. Kuten näemme, ohjelman suoritus on keskeytynyt juuri asettamallemme breakpoint-riville. Huomaa, että riviä ei kuitenkaan ole vielä suoritettu. Näkymän oikean yläkulman välilehti näyttää ohjelmassa tällä hetkellä käytössä olevat muuttujat ja oliot. Muuttujan nimi on korostettu keltaisella, jos muuttuja on juuri alustettu tai sen arvo on juuri muuttunut. Variables-välilehden vasemmalla puolella näet Debug-välilehden, jossa sijaitsee ohjelman kutsupino. Kutsupino koostuu kehyksistä, joihin on tallennettu funktioiden paikalliset muuttujat ja rivi, jolla ohjelman suoritus etenee. Huomaa, että suurin osa kutsupinon kehyksistä koskee Scalan perustoiminnallisuutta, eikä kutsupinon alimpia kerroksia yleensä tarvitse tarkastella. Ohjelman suoritusta voi jatkaa painamalla Resume-nappia, joka jatkaa suoritusta seuraavaan keskeytyspisteeseen tai ohjelman loppuun saakka. Resumelle on olemassa pikanäppäin F8. Debugataan ohjelma uudestaan. Ohjelmaa voi ajaa kätevästi rivi kerrallaan Step Over-työkalulla, jonka pikanäppäin on F6. Kokeillaan Step Overin käyttöä ohjelmassamme.
Kuten näemme, StepOver ei mene erikseen jokaisen funktiokutsun kohdalla funktion toteutukseen, vaan ohjaa ohjelman suoritusta rivi kerrallaan. Pystymme kuitenkin tarkastelemaan ohjelman tilaa jokaisen painalluksen välissä toisin kuin Resume-toiminnolla. Ohjelman suoritus voidaan myös milloin tahansa lopettaa painamalla Terminate-nappia. Tarkastellaan nyt koko ohjelmaa askel kerrallaan. Meillä on yksi keskeytyspiste ohjelman ensimmäisellä rivillä. Painetaan Debug. Lähdetään ensiksi suorittamaan ohjelmaa rivi kerrallaan StepOver-toiminnon avulla. Ensimmäisellä 2 rivillä luodaan 2 Experience-oliota, joiden tiedot ilmaantuvat Variables-välilehdelle Experience Test-olion muuttujiksi. Näemme, että vain 1 ja vain 2 muuttujat päivittyvät viittaamaan 2 Experience-olioon. Nyt korostetulla rivillä kutsutaan vain 1 olion ChooseBetter-metodia, jolle välitetään parametrilausekkeen vain 2 arvo, eli viittaus toiseen kokemusolioon. Nyt voimme käyttää StepInto-toimintoa, jonka pikanäppäin on F5, tarkastellaksemme ChooseBetterin toimintaa. Ennen metodin hyppäämistä ohjelma hakee lausekkeeseen vain 1 olion, ja sen kutsumalle ChooseBetter-metodille parametrin vain 2. Tämän jälkeen StepInto siirtää Debug-kursorin ChooseBetter-metodiin ja luo uuden kehyksen vasemman yläkulman välilehteen. Ohjelma luo kehyksen joka kerta, kun kutsut jotakin metodia tai funktiota, ja se lisätään näkymässä muiden yläpuolelle. Tarkastellaan hieman kehyksen muuttujia. Huomaa, että Variables-välilehden this-muuttuja ei enää viittaa Experience-test-objektiin, vaan Experience-olioon, johon vain 1 viittasi testiohjelmassa. Näemme nyt, millaisia muuttujia Experience-oliolla, johon vain 1 viittaa, on. Näkyvillä ovat sen ilmentymämuuttujat sekä annettu parametri another. Kun nyt suoritamme yhden StepInto-komennon, näemme, että suoritus loi vielä yhden kehyksen isBetterThan-metodille, jota ChooseBetter kutsuu. Kun nyt painamme jälleen StepIntoa, metodi hakee rating-ilmentymämuuttujien arvot this ja another-olioista. Suoritus hyppii Experience-olion määritelmäriville, koska tällä hetkellä laskettava lauseke isBetterThan-metodissa tarvitsee muuttujien arvot ennen lausekkeen evaluointia. Nyt suoritus on palannut takaisin testiohjelmaan. Ohjelma toimittaa asiansa ja tulostaa halutut tiedot. Ohjelman suoritus päättyy parin StepOver-painalluksen jälkeen. Debuggauksia ajaessasi kannattaa varoa jättämästä useita ajoja pyörimään taustalle. Jos kutsupinoja on useita, kannattaa vanhat ajot sulkea, jotta et vahingossa tutki vanhaa ohjelmakoodia tai dataa bugien löytämiseksi. On tärkeää huomata, että debuggerilla ei voi suorittaa ohjelmia takaperin tai yhtäkkiä hypätä muualle ohjelmassa. Jos haluat siirtyä ohjelman aikaisempaan tilaan, täytyy sinun aloittaa ohjelman debuggaaminen alusta. Olemme nyt käyneet läpi debuggerin perustoiminnot, joiden avulla voidaan käydä läpi ohjelman suoritusta askel kerrallaan sekä tutkia ohjelman tiloja hetki hetkeltä. Kiitos katsomisesta ja hauskaa ötökkäjahtia!